Virallinen kiekko. Ice Hockey World Championship Finland Latvia. Tampere Riika. 2023 IIHF. Official Gamebook. Eikö se olekin hieno vai mitä? Mitä mieltä oot? Kiitoksia vaan nimettömälle lahjoittajalle. Tämä tuli kyllä yllätyksenä, mutta kiitoksia tästä. Kyllä tätä kelpaa. Kyllä tämän kelpaa laittaa tonne näkyviin oman telkkarin yläpuolelle ja ihoilla. Kiitoksia oikein paljon tästä.